No niin, morjesta taas. US Eaglen viikko kuulumiset. Eikä me mennä sillä. Ennen kuin mä siirryn minkään niin siistiin uutuuksiin liittyvään asiaan, niin mä kertoisin. Meillä on Black Friday-tapahtuma tulossa 28.11. Niin kuin tekstistä ehkä näkyy, meillä on myös makkaran paistoa täällä, että tulkaa syömään makkaraa. Me ollaan 9 asti silloin auki, mutta tervetuloa, ollaan pitenetysti auki. Katsotaan mitä kaikkea muuta sinne keksitään. Mutta sitten siirrytään niihin uutuuksiin. Eli tänään saapui ihan vallan uutta villapaitaa. Saatiin vihreänä tätä napillista saaristolaispaitaa. Se on hiukan hienommasta villasta kuin nuo edeltävät. Se on sitten herkkänahkaisemmillekin vähän parempi. Mitäs muuta? Me ollaan hiukan myymälää järkätty uusiksi ja koitettu näillä päästä eteenpäin. Mitä tulee Black Friday-kampiksiin, ne on verkossa jo näkyvillä. Myymälässä löytyy tarjouksia. Ollaan yritetty punatäpillä niitä merkitä. Tuolla on esimerkiksi noita Savotan taskuja tarjouksessa, että kannattaa mennä tsekkaamaan se meidän tarjoussivu. Sieltä löytyy vaikka mitä kivaa. Mutta seuraava kerta.